Joo. Joo. Vähän uusi tapa tehdä ukulele. Eli samasta puusta tehdään kansi, että sahataan tuohon asti ja sitten tää laitetaan sitten tänne. Ennen mä oon tehnyt vastakkaiselta puolelta, mutta tämmöstä saa nyt nähdä kuinka käy. Ja keloraita on noin. Tossa on tuo mini-ukulele keloraitaa. Ja vähän pienempi tulossa. Ja onttokaula aina. On paljon pitempiä ääni tässä kuin isommissa ukuleleissä, mikä on vähän outoa. En tiedä johtuuko se on tosta kaulasta. Mikähän tästäkin tulee. Sitten on noita muuta, mitkä on jäänyt kesken vielä. Jaha. Noniin. Kuka se